Nyt lähti rekordi liikkeelle ja tervetuloa. Meillä on terveys ja hyvinvointi on teema tällä viikolla ja me sovittiin juuri äsken, että puhutaan ehkä vähän naurusta. Mä laitan. Näkyykö se hyvin sulle? Joo. No niin, joo, hyvä. Joo, ja sä olet Helsingistä ja sun yksi rooli on yrittää saada ihmiset nauramaan. Sitten lähdetään tästä liikkeelle. Mitä sä itse ajattelet naurusta? Mille tai kenelle sä naurat? Minä usein nauraan itselleni. Okei. Joo. Minkälaisessa tilanteessa osaatko sanoa? Miksi sä naurat itsellesi? Ehkä käynnistyy vähän se outosti. En minä tiedä, mutta kyllä minä sain muut nauraamaan. Minä ihmettelen, miksi? Miksi toinen aina nauraa, kun minä sanon jotakin? Tai kun minä teen jotakin? Joo. Olenko minä ihan? Olenko minä? Sitä minä tajusin, kyllä minä hauskaa, kun minä puhun. Puhui ikään eri tavalla kuin muut, tai kuten nyt, olenko minä hauska, en tiedä. No minusta sä olet kyllä ihan hauska. Joo, ihan heitä alussa. Joo, ja ehkä se vaan on niin, että toiset ihmiset ovat sellaisia, että he saavat ihmiset hymyilemään tai tuntemaan olonsa iloiseksi, en tiedä, mutta... Joo, kyllä, kyllä. Joo, se ikä, se on se. Minä aina, aikaisemmin kuin joku kertoi minulle, että minä olen iloinen, onnellinen. Kun minä olin nuori, mutta nyt ikä, en tiedä, nykyään ikä vähän muuttui vakavaksi. Ikä muuttaa ihmistä, mutta ehkä se semmoinen perus, mä kirjoitan tähän sanan perusvire, ehkä joo, säilyy. Mä ajattelen ehkä sitä myöskin itseni kannalta, että silloin kun mä olin nuori, niin silloin monet sanoivat, että hei, sä olet tosi onnellinen ihminen. Mä sanoin, että no enkä ole, olen vihainen tai jotakin. Mutta se semmoinen, ehkä se semmoinen perusidea elämässä, niin, että aina on ehkä jotenkin optimistinen tai sitten tai se on yrittää persoonaa. löytää. Niin, se on ehkä sitä persoonaa, mutta Joo. sitten kun tulee vanhemmaksi, niin sitä ei ehkä sitten, se persoona ei jaksa olla ehkä ihan ulospäin, vaikka se sisällä olisi ihan sama. Joo. Tai päinvastoinkin voi olla, että toiset näkevät, että sä olet tosi hauska joka päivä, vaikka itse ei ole enää niin varma. Kun minä olen, joo, välillä, kuitenkin välillä myös tapahtui jotain Niin. katastrofia tai jotakin Niin. surullista asioita, Joo. surullisia asioita. Sitten ehkä tuli välillä, että joskus kaverini sanoi, että kun minä en hymy, minä näytän surulliselta. Joo. Sitten se myös muistuta minua siitä, että minun pitää näitä hyvää, halusin näitä hyvää, halusin näitä onnellisia, eikä halusin näitä surullisia. Niin. Sitten se on joskus vaikea salata, jos on sen tyyppinen ihminen, että avoimesti näyttää tunteet, niin joo. Se on vaikea. Mutta se muistuttaa minua, että mun pitäisi näyttää ehkä onnelliselta tai iloiselta. Joo. Tuossa on kaksi sanaa, toi mille sä naurat, mutta sitten siinä on myöskin muita struktuureja, että siinä on niinku ketä sä nauratat. Eli kun, jos sä teet vaikka stand-up-komiikkaa, niin ketä sä nauratat silloin? Yleisöä. Eli mä nauratan yleisöä, mutta mä nauran itselleni, niin kuin joo, sä sanoit tässä alussa. Joo. Alussa sinä sitten kyllä huomaa, että minä, kun huomasin, että minä pystyn naurata muita.
sitä joo. Ihana. Ihan olo. Joo, se tekee sinut onnelliseksi, että sä saat mut nauramaan. Joo. Mitä tarkoittaa, jos mä sanon, että mua naurattaa? Minkä saa sinut nauraamaan? Joo, mutta nauranko mä, jos mä sanon, että minua naurattaa? Niin kuka nauraa? Tai nauraako? Sinä naurat. En naura. Etkä? En. Minua en. Naurattaa. Mm. Eikö sinä nauraa? Automaattisesti en naura. Mä ehkä haluan nauraa, okay, mutta joo. Mä en vielä naura. Se... Onko se, alkaa. Joo, se on vähän sama kuin, että minua itkettää tai sitten... Mutta en vielä itke. Niin, okay. Minua vaikka janottaa. Mä haluan juoda, mutta en vielä ehkä automaattisesti tee joo. Sitä. Eli toi naurattaa verbi, niin siinä on aika paljon sellaisia, voi tehdä erilaisia lauseita, nauraa. Kenelle sanon? Aivan, tämä se juuri se mulle ohjelmassa veljet, tämmöinen vivahteita, naurattaa ja nauraa. Joo, joo. Nauraa plus kenelle ja sitten ketä naurattaa. Naurataan. Vaikka sun yleisöä naurattaa, kun sä esiinnyt heille, joo. Mutta sitten kun he nauravat, niin sitten he nauravat sinulle oikeasti. Mutta tämä on se ensimmäinen joo. Vaihe siinä. Tai sitten... Ne sitten kun minä naurataan yleisöä, se tarkoittaa sitä, että ei vielä, se vain sitä halua. Joo, jos vaihdat sanajärjestystä, eli tämä viimeinen versio, eli mä nauratan yleisöä, joo. Niin se ei paljasta sitä, että nauraako se yleisö vai ei. Se toi, okay. Mä nauratan yleisöä, niin se voi olla, että he nauravat, voi olla, että he eivät naura, sun vaan tavoite on naurattaa heitä, yes. Mutta okay. Se lause ei kerro sitä, että nauravatko he. Mm. Okay. Mutta sitten mä voin nauraa sulle, tai mä voin nauraa hyvälle vitsille, mä voin nauraa hyvälle komiikalle. Ja mua naurattaa yleisellä tasolla hyvät vitsit, mutta se ei kerro välttämättä, että nauranko mä. Mutta sitten vielä, että jos joku asia on naurettava, niin mikä se on? Joo, voin nauraa. Saa se asia, saa muita nauramaan. Joo. Joo, se on joku sellainen. Jolle voi nauraa, joo. Joo, toi on oikeastaan synonyymi hauska. Mm. Hauska tai naurettava asia. Mutta asia. Onko se naurettava enemmän vähän semmoinen negatiivinen sevi? No joo, siinä voisi olla aika usein esimerkiksi tossa, että jos vaikka... Sä sanot mulle, että mitähän voisi olla. Tai mä voisin kertoa, että mä tapasin pankissa sellaisen mummon, joka oli mulle tosi vihainen ja sitten hän löi minua kassilla. Tai jotakin sellaista, joka tai se on ehkä huono esimerkki, mutta mikähän voisi olla semmoinen, että... Joku, joka on niin kuin, tosi epäreilua, et vaikka mun pomo sanoi, että mä teen tosi huonoa työtä, ja sitten sun reaktio voi olla, jos sä olet eri mieltä, niin sä voit sanoa tämän. Joo, naurettavaa. Niin, sä tiedät, että mä teen tosi hyvää työtä tai joku ystävä. Mä kirjoitan sen, koska se voisi olla semmoinen esimerkki. Mun pomo sanoi, että mä olen vaikka tehnyt projektin tosi huonosti. Ja sä olet empaattinen, sä sanot, että no naurettavaa, sehän on ihan väärin. Pomo ei voi sanoa noin.
mutta se ei, sillä ei ole naurun kanssa hirveästi tekemistä. Se on vain enemmän niin kuin epäreilua. Okei, no sitten on sellaisia ihmisiä, jotka osaa kauhean paljon erilaisia vitsejä. Mutta mä luulen, että sun komiikka ei ole sellaista, että sä opettelet ulkoa jotakin vitsejä. No voi, jos muistaa yhteen. Joo. Osaatko sä kertoa, minkä tyyppistä sun komiikka on? Minä voin kertoa nyt, onko se monta vuotta sitten. Kiinalainen kaverini sanoi, että minä näytän surulliselta. Hän opetti minulle, miten nauretaan. Hän opetti minulle, miten minä näytän iloiselta. Ahaa, okei. Okay. Miten ehkä niin kuin näytetään iloiselta? Joo. Okei. Okay. Ja minun piti pistää puikko. Joo. Hän paitan välillä puolin päivää, puolin tuntia joka päivä. Okei. Okay. Mä kirjoitan tähän. Joo. Minun piti pistää puikko. Aha, puikko. Joo. Joo, ei kaksi puikko, yksi puikko. Puikko hampaita, niin kuin tälleen? Yes, välillä okay. Puoliksi tunniksi joka päivä. Kerran, yes. Kerran harjoiteltua tätä. Menen pussipysäkille. Ja näin, miten monet nauruvat. Jotkut pidetellään naurua. Aha, jotkut pidättelivät. Pidättelivät naurua. Sitten tajusin, että puikko olisi pitänyt jättää kotiin. Okei. Tämä on vitsi. Hyvä, joo. Olisi. Kyllä, joo. Olisi pitänyt jätä kotiin. Joo. Tajusin kyllä, että tekohymy. Tajusin kyllä myöhemmin, että tekohymy on persistä. Okei. Okei, mä kirjoitan tämän. Tajusin kyllä myöhemmin, että tekohymy on perseestä. Näin. Okei. Okay. Joo, okei. Okay. Eli tässä ei ole taustalla ihan oikea juttu, vaan se on vitsi. Yes, onko se sun, vitsi. Oletko itse keksinyt vitsin? Joo. Okei. Okay. Joo. Joo, se on hauska. Tämä tosi tavalla, mitä vähän liioittelin, mutta kuitenkin se on se. Niin. Tosi tapahtuu. Joo. Joo. Joo, mutta kyllä. Mä joskus, koska mä en tykkää, kun joku ottaa kameralla kuvia. Mun Joo. mielestä on tosi vaikea hymyillä kameralle. Niin se on jotenkin, ehkä pitää kokeilla tätä joskus, jos se auttaisi. Sinulla on luonnollinen ja kaunis hymy. Minusta ei tarvitse mitään. Ihan se. Mä luulen, että joo, normaalisti, mutta sitten jos tulee kamera, niin joo, okay. Tulee paniikki. Se on, joo. Nykyään sinä ei enää pelkää kameraa tänne. No kyllä, jos joku oikeasti ottaa. Mä olen tottunut olemaan videossa, mutta jos joku ottaa oikein kameran, niin mun ehkä pitäisi ottaa kurssi tältä sinun kuvitellulta ystävältäsi. Niin. Ehkä voisi. Joo, eli sä kerrot vitsejä, ja onko sun kaikki vitsit sun omia? Pitäisi olla, joo. Joo. Onko siinä, mä en tunne stand-up-komiikkaa niin paljon, mutta onko siinä jotakin sellaisia sääntöjä, että saatko sä lainata, onko siinä tekijän oikeudet?
pitäisi olla. Se on se huomataan nopeasti, jos semmoinen varastettu toiselta. Parempi on se ihan omien kokemuksien kautta keksitty. Joo, ja se on varmaan juuri näin, koska se on sellainen uniikki laji, että siinä vähän niin kuin, se on varmasti semmoinen ammattiylpeys, että ei. Joo, Suomessa, mä en tiedä, kertovatko nykyään lapset niin paljon vitsejä, mutta silloin kun mä olen ollut lapsi, niin me kerrottiin paljon juuri näitä suomalainen, norjalainen, ruotsalainen, mitä he tekivät. Ja joo, sit oli... minä kuulen jo se eri versio tämä suomalaisesta, ruotsalaisesta ja norjalaisesta. Kyllä. Joo, ja sitten noita pikkukallevitsejä oli, mutta mä en ole kuullut, että nykyajan lapset puhuvat niitä niin paljon. Mm. No, mennään eteenpäin. Tässä on seuraava on tämä... On hauskaa. Mikä sun mielestä, nyt ei tarvi nauraa, nyt voi vaan puhua, että mikä sun mielestä on hauskaa? Minä olen niin yksinkertainen ihminen. Minusta se hauska on sinne juuri semmoinen luonnollinen kömpelös. Luonnollinen mikä? Kömpelös. Luonnollinen semmoinen... Kömpelö. Mikä se on? Se ei toimi oikein. Miten se tehti jotakin väärin? Pitää olla toisella tavalla, mutta hän teki toisella niin hauskalla tavalla. Nyt minä muistan. Mitä se vitsi, varsinkin semmoinen televisiosta tuli semmoinen vitsi. Mitä se nimi, että minä en muista mitään enää nyt. Joo, no ei se haittaa, se tulee... Mies pukeutuu tämmöinen pitkät housut, naisten pitkät housut, pitkät tämä sukahousut. Ahaa. Mitä se nimeltä se vitsi? Se on se puoli tuntia, tai ei puoli tuntia, muutama minuutti se ohjelma. Muutama minuutti, läkki semmoinen kömpöllä, läkki semmoinen jotakin, en minä muista nyt, tämä niin äkkiä. Joo. Voi olla, että mä en ehkä siksi osaa auttaa, jos mä en ole katsonut, koska mä en normaali... Tuleeko se televisiosta tai tuleeko se jostakin YouTubesta? Joo, koska mä en normaalisti ehdi katsoa televisiota, niin mä en ehkä siksi osaa auttaa. Mutta sitten kun sulle tulee mieleen, laita mulle linkki, niin linkitetään vaikka tähän videon alle. Niin joo. Kuten tämmöinen, yleensä se nainen käyttää sukahousuus. Sitten vitsissä semmoinen mies poliisi, hän pukeutuu naiseen, sitten se autoihin, ja sitten hän keveli tämän autolle. Sitten se kaikki katsoi hän vaan naulu. Sitten sillä tavalla semmoinen mitä semmoinen normaali elämä, sitten tuli normaalisissa elämä, semmoinen normaali toiminta muuttui. Ekiä toisilaiseksi tai epätavalliseksi. Joo, aika hyvä kuvaus. Eli semmoinen niin kuin normaali luonnollinen elämä muuttuu toisenlaiseksi tai epätavalliseksi, kun siinä voi olla joku elementti, joka muuttuu. Joo. Minä en muista, koska se monta vuotta sitten katsoi. Minä ihan nauru koko ajan. Ihan semmoinen, se niin, okay. Se niin yksiköitäinen. Kerro, jos muistat, koska mä uskon, että minulle ja kaikille, jotka katsoo ehkä myöhemmin, niin nauraminen tekee hyvää. Sehän rentouttaa, siitä tulee hyvä mieli, siitä stressi poistuu, kaikki. Mm. Se voisi olla hyvä keino, jos me katsotaan. Jos me tykätään samantyyppisestä, varmasti on hauska. Tilannekomiikka, okei. Tämä sen nimeltä, joo. Se voi olla, mutta tämä on niin kuin mikä tahansa tilanne. Mä itse tykkään siitä, kun vaikka kävelen jossain kadulla ja jos mä huomaan jotakin, mä katselen, mitä ihmiset tekevät ja joku saa minut hymyilemään. Se voi olla joku ystävällinen asia, se voi olla joku positiivinen juttu.
niin mä tykkään tosi paljon sellaisesta komiikasta tai pienet asiat voi tehdä iloiseksi. Ja myös mitä tämä thaimalainen tai tämmöinen aasialainen nainen yleensä nauru, koska he vain näytä niin iloisia, niin semmoinen ihanaa, että he lopuksi saa semmoinen hyvä olo. Joo, joo. Mm. Mä luulen, että toi just tällainen, mitä sä sanoit, että joku niinku normaali juttu ja sitten on joku pieni asia. Et mulla on esimerkiksi työpaikalla on semmoinen, tiedätkö, sellainen miestyyppi, kun he ovat hyvin sellainen vakavan näköisiä ja aina pukeutuvat hyvin, hyvä puku ja siistit vaatteet ja hyvin sellainen rauhallinen ja ei mitään erikoista, niin yksi päivä työpaikalla hänellä oli sellaiset sarvet päässä. Aivan. Tuli. Se oli tosi, se ei sopinut tähän persoonaan yhtään. Mm. Niin jotkut tällaiset asiat voi olla hauskoja. Joo. Mm. Joo. Ja sitten se me nauro itselleni usein. Joo, se kerran minä ajoin autoon ja sitten minä heitin auton avaimen roskiin. Ja sitten se nauro, se poika just nauroi ihan hirveästi. Minä sanoin, okei, okay, okei. Okay. Sillä tavalla vähän semmoinen gömpölö myös. Minä joo. Huolimatun aina saa toiset nauramaan. Joo, se on semmoinen, jos on ihminen, joka tekee paljon, niin joo. Hänelle sattuu myös paljon virheitä. Ja jos osaa nauraa omille virheillensä, niin elämä on paljon hauskempaa ja paljon helpompaa. Joo, juuri. Kyllä. Mm. Tuttu juttu. No sitten, jos ei naureta, vaan hymyillään, niin tässä on taas tällaisia verbipareja, että tässä on niin kuin mille tai kenelle sä hymyilet ja sitten ketä hymyilyttää, niin voidaan tehdä taas lauseita, että esimerkiksi kun ihmiset katsovat, sinä olet bussipysäkille ja jotakin, tai ajat autoa ja sitten teet jotakin hassua siellä, niin jotakin ihmistä voi hymyilyttää. Tämä on taas se, että mä näen hänen kasvoista, että hän haluaa hymyillä, mutta tiedätkö mikä se on, kun hymy on sisällä, mutta kasvot ovat sellainen, että ei näy vielä. Joo, jäähtynyt. Miten sanoo se sana? Aa, voisi olla jäätynyt, joo. Jäänyt, joo. Ootko kuullut sellaista, kun kasvot ovat peruslukemilla? Joo, se on suomalaiset. Mitähän se tarkoittaa? Niin, ilmaa tuntee, onko se näyttelijä? Ilmaa. Niin, joo, eli se on tämä. Se on niin kuin zero, se on, ei ole ilmettä siellä. Joo, se on varmaan aika tyypillistä suomalaisille, mutta silloin kun sä haluat hymyillä ja sä yrität pidätellä hymyä, niin sitten voi olla, että sinua hymyilyttää, mutta et vielä hymyile. Kun minä keksin vitsiä, minun tavointina oli siitä, että kun nauru tuli luonnollisesti, kun nauru tuli, mitä, minä en muista sitä, että mitä. Kun nauru on aitoa. Joo. Sanotaan, että tavoite on saavutettu. Joo. Eli kun joku nauraa aidosti. Joo. Mun tavoite on saavutettu. Joo. Semmoinen tuli luomullinen, että tämä nauru itseni vekisin. Tiedätkö, mikä nauru se on, jos se ei ole luonnollinen? Tekohymy. Joo, voi olla tekohymy tai tekonauru. Joo. Tai miten? Mitäs näitä muita naurun lajeja on? Voi olla positiivisia nauruja ja sitten voi olla negatiivisia nauruja.
tiedätkö? Oh, pilkka. Nauru. Pilkkanauru, joo, se on negatiivinen. Mitä se tarkoittaa? Pilkanauru on se negatiivinen nauru. Pilkata toisia. Joo, eli sä naurat jollekin toiselle ihmiselle, mutta sä naurat sillä tavalla, että siinä on jonkunlainen hierarkia, että sä haluat ehkä saada sen toisen ihmisen tuntemaan pahaa, jotakin olonsa huonoksi. Mm. Eli halviksivaa. Kyllä. Nauru. Joo. Ja se ei varmasti ole toivottavasti kenelläkään tavoite, mutta se valitettavasti sitä esimerkiksi, jos koulussa kiusataan, niin aika usein lapset joutuvat koulussa, että on tällaista pilkkanaurua tai halveksivaa naurua. Joo. Tiedätkö, mikä on ivallinen? Joo, ivallinen. Semmoinen, joo. Minkälainen ivallinen? Miten selittää sitä? Ivallinen, onko semmoinen, minä en muista se sana. Sarkastinen, yes, nauro. Se ivallinen on sama kuin sarkastinen. Joo, se on aika lähellä, että siinä on sellaista vähän sarkasmia mukana. Sarkasmi on globaali sana. Mä luulen, että se on aika monessa kielessä löytyy. Niin siitä ehkä sen saa. Se on sellainen, haluaa myöskin osoittaa toiselle ihmiselle, että se toinen ihminen on huono tai jotakin. Joo. No tuossa on monta tuollaista negatiivista naurua, mutta sitten toi aito nauru taikka sitten, mitäs positiivisia nauruja voisi olla? Ilo nauru. Tai... Joo, voisi olla. Onko ilo nauru? Okay. Voi olla, joo. Ehkä virallisesti se olisi iloinen nauru, mutta kuulosti ihan hyvältä, ilo nauru. Miksi ei? Nauru. Sellainen kova ääninen sellainen nauru, minkälainen se on? Mitä se? Joo. No se voisi olla ehkä joku hohotus tai... Hohotus. Okay. Hohotus on sellainen, että semmoinen paljon, mutta mikähän voisi olla semmoinen oikein, tai sitten voisi olla räkätys. Räikä. Räkätys voisi olla semmoinen oikein myös, mutta röhönaurukin voisi olla. Mitä se? Se on semmoinen oikein, jos on, mä näen tässä silmieni edessä sellainen oikein isokokoinen ehkä mies tai nainen, jolla on oikein sellainen voimakas ääni ja sitten se nauru on iso. Joo, okei. Röhönauru. Että on ehkä ollut joku tosi hyvä vitsi ja hän on ehkä pidätellyt ja sitten se röhönauru tulee ulos. Se on semmoinen iso. Ja hihitys. Hihitys. Tiedätkö millainen se on? Hihi. Joo, se on pieni. Joo. Hihitys tai hahatus. Sitten räkätys on sellainen, että voisi ajatella, että on iso määrä ehkä joko nuoria naisia tai tyttöjä ja sitten he yhdessä paljon. Sieltä kuuluu sieltä räkätystä. Joo. Ehkä linnutkin räkätys. Voi. Joo. Mut mietin, että mikä voisi olla semmoinen oikein voimakas ääni. Onko semmoinen huuto? Huutonauru. Onko semmoinen olemassa huutonauru? No, en ole ajatellut, voiko sellainen olla, mutta miksi ei voisi olla? Okei. Se olisi ainakin iso. Joo. Joo, ilo, räkätys. Miten semmoinen iloinen, niin iloinen, semmoinen, miten joo, se voisi olla semmoinen niin kuin oikein, nyt ei tule mieleen mitään sellaista erityistä sanaa sille, että se varmaan on sitten vaan semmoinen, niin se voisi olla joku hohotus, hähätys. Okay.
En ainakaan nyt, jos mä muistan myöhemmin tai tulee mieleen myöhemmin, niin täytyy lisätä tuohon. Mutta taas joo, jo kiinaksi. Niin. Kiinaksi olisi, joo. Milläs me käännettäisiin se? Taas joo, tässä nauraa ääneen. Onko se semmoinen? Joo. Joo, mutta se on semmoinen niin kuin neutraali, että se ääni voi olla hiljainen tai voimakas. Joo. Niin, mutta ylipäätään niin kuin puhua ääneen. Joo, tai nauraa ääneen, niin äänen kanssa. Tai itkeä ääneen voisi olla myöskin. Onko se kovaa, voisiko nauraa kovaa? Ei voi. Voi olla myöskin kova ääninen nauru, mutta se on myös vähän semmoinen niin kuin teoreettinen, että se ei ole semmoinen, mitä ehkä käytettäisiin paljon. Jos täytyy kysyä, että millainen nauru se oli, no se oli kova ääninen. Joo, kova ääninen. Voi olla näinkin. Joo. No, aha, nämä onkin tosi pieniä. Mutta avataas tota vähän isommaksi. Täällä on nyt tilanteita. Ja kysymys on, että mitä sä sanot? Sä olet kylässä. Joo. Ja sua alkaa naurattaa, mutta sä huomaat, että se nyt ei ole ollenkaan sopivaa tässä tilanteessa. Mitä sanot? Anteeksi. Nauru. Muista jotakin ja nauru. En naura teille. Älä ymmärrä väärin. Okei, vaikka nauroitkin just heille. Älä ymmärrä väärin. Joo. Joo. Anteeksi. Mä muistin, tässä voisi ehkä sanoa, muistin vain jotakin. Joo. En naura teille. Joo. No, seuraava tilanne. Ystävä nauraa sinulle, mutta nyt se onkin sellainen tilanne, joka on sulle ehkä joku kriittinen asia, tosi vaikea asia, ja se loukkaa sinua. Mitä sä sanot? Joo. Miten sinä voit vielä nauraa minulle? Se on loukkaavaa. Joo, hyvä eläytyminen sä. Sä kuulostat aidolta. No, ehkä tässä tilanteessa sä vaan naurat. Kaveri kertoo tosi hyvän vitsin, mutta jos sä haluat antaa hänelle enemmän palautetta, niin mitä sä sanot? Jee, ihana vitsi. Vähän minä tykän tästä. Joo. Minä tykkään tästä. Okei. No sit, onko sulla lapsia tai lemmikkieläimiä? Ei ole lapsia, mutta he ovat jo aikuiset. Joo, niin mullakin. No joku lapsi ehkä pihalla, hän tekee jotakin hassua. Mitä sä sanot? Ehkä tälle lapselle. Ajatellaan nyt, että se on lapsi. Olet söpö. On hassua, kivaa. Olet söpö ja sitten se oli erikseen sit se hassua. Joo. Kivaa. Näin. Joo. Okei, hyvä. Kiitos. Hei, Nikolai, tervetuloa. Haluatko puhua meidän kanssa? Pelästyi. Mä luulen, että hän ei ehkä ymmärtänyt kaikkea. Joo. No, sit sulle sattui joku hassu juttu. Nyt ensin sano, mikä hassu juttu sulle nyt voisi ehkä tänään, eilen, tällä viikolla? Joo. Joo, kyllä. Juuri se. Haluatko kertoa? Joo. Kevi
hiihtämässä tytön kanssa. Ja alussa se puolissa tunnissa keskityi hyvin ja hiihtiin hitaasti. Ja. Mutta puolen tunnin jälkeen ajatus alkoi hajautua. Harhautua ja ajateli jotakin muuta. Sitten minä kaattui monta kertaa. Ja sitten juuri se sitten monta päivää tähän asti mulla on ollut persekipiä. Siitä lähtien. Joo, kaatui melkein sitten lehtien. Mulla on ollut persekipeä siitä lähtien. Joo. Mä kirjoitin sulle tuohon kaksi vaihtoehtoa. Eli mun ajatus alkoi harhautua tai sitten se alkoi herppaantua. Joo. Ootko kuullut? Joo, ei se ole uusi, mutta kuitenkin joo, ymmärrän. Joo, herppaantua on niinku sellainen, että kun sulla niinku fokus ei enää pysy siinä hiihtämisessä, että se on vähän väsynyt se sun fokus, niin sitten se vaihtaa suuntaa. Joo. Ja harhautua on myös, jos sä etsit jotain, ihan vaikka navigaattorilla sä etsit jotain paikkaa tai yrität, niin se on, ei ole ihan sama, mutta joo, molemmat sopii tähän tilanteeseen hyvin. Joo, kun mieli, kun ajatukseni harhautui, koska joo, juuri se, se on se sunnuntaina. Mihin aikaan se kurssi alkoi? Juuri tämä kurssi. Joo, Ksenian tunti oli, jos muistan oikein, 4:00. Oh, joo, okei. Okay. Onko? Joo, 4:00. Yes, aivan juuri 4:00. Sitten minä puoli 4:00 minä ajattelin koko ajan, koska se alkaa, pitääkö minä sinne, joo, pitääkö minä kotiin, pitääkö valmistautua. Joo. Joo, se on ehkä, koska se on beginner-tason kurssi, niin se on sulle varmaan vähän helppo se sunnuntain tunti. Mutta voi toki mennä kokeilemaan. No sit sun ystävä haluaa, että sä menet hänen kanssa naurujoogaan, mutta se on sun mielestä tyhmä idea. Mitä sä sanot? Joo, minä tähän kanssa naurujoogaa. Minä sanoin, hyvä idea, se nyt pitää olla, okei, okay, se on se tyhmä, okei. Okay. Joo, nyt se on sun mielestä. Tyhmä. Ei tarvitse olla totta. Okei, okay. Miten tyhmää sinä ajatella, minä naurujoogaa? Semmoinen joogaa, se on naurettava. Joo, se on naurettava. Mitä sä oikeasti ajattelet naurujoogasta? Minä kävin, minulla on yksi ystävä, hän teki. Okei, okay, joo, millaista se on? Se vain sitten, se, hän tekee jotakin, kaikki pitää tehdä samaa kuin hän. Hän vain tekee jotakin hauskaa itse, sitten me kaikki pitää oppia häneltä. Ja hän sanoo, se on itse asia, se on jo hauskaa, kun kaikki pitää piti seurata häntä. Joo, ja naurattiko aidosti? Joo, kaikki läksemme pitää heiloa peppua. Joo. Sitten, joo, sinne kaikki heiloo, kun kaikki heiloo, sinne se nauru tulee. Okei. Meillä juuri kollegat, oliko se eilen, he keskustelivat siitä, että he haluaisivat mennä kokeilemaan naurujoogaa. Joo. Ehkä. Se on myös monta vuotta sitten. Joo. Harmi, että se on. En tiedä. Mä olen nyt Turussa tällä hetkellä, mutta ehkä täällä on myös sun ystävän kurssi on Helsingissäkö? Joo, se monta vuotta sitten. Silloin hän kertoi sitä. Sitten se minusta peruselementti oli tosi yksinkertainen. Joo. Vain tehdään jotakin ihan yhteensä, jotakin perus juttua. Monet asiat oikeasti ovat, tai niiden pitäisi olla tosi simppeleitä, tosi yksinkertaisia. Aivan. Jos teemme liian monimutkaisia, niin sit se abstraktiotaso on niin korkealla, että me emme voi nauraa. Hei, katsoitko muuten, olikohan se viime viikolla vai edellisviikolla Helsingin Sanomista? Luetko Helsingin Sanomia?
Joskus kyllä. Joo, siellä oli artikkeli naurusta. Mä voin lähettää sen sulle, jos haluat lukea. Se oli juuri tästä, että naurulla on, se parantaa ja se, mistä nauru syntyy, niin se on ehkä ollut joskus historiassa sellainen suojelumekanismi meillä. Joo, uskoon. Ehkä juuri siksi me kaipaamme sellaista aitoa naurua, joka sitten tulee yksinkertaisista asioista. Joo. Sinä tutustut uuteen ihmiseen. Hänellä on ihana hymy. Mitä sinä sanot hänelle? Sulla on kaunis hymy. Voi myös sanoa hymysi lämmintä, hehkuu. Seteilee. Joo. Molemmat on hyviä. Joo. Tai sulla on säteilevä hymy. Joo, sulla on säteilevä hymy. Hymysi hehkuu, hymysi säteilee. Kaikki on kauniita. Se on varmasti, tämä henkilö alkaa hymyillä, kun sinä sanot. No, eräällä naisella tai miehellä on tosi tarttuva nauru. Mitä sanot hänelle? Ja minäkin nauraa. Sinulla on vaikutus. Sun nauru vaikuttaa. Tai sulla on vaikuttava nauru. Okei, okay, joo. Joo. Mä sanoisin ehkä, mä käyttäisin tässä toista sanaa, tarttuva nauru. Joo. Ootko kuullut? Joo. Tartuva, helposti tarttuu. Joo. Joo, se tarttuu. Se on vähän sama kuin flunssa tarttuu, niin myös joo, nauru tarttuu. Joo, tai minäkin tartuu sinun naurusi. Joo, joo. Sun, tai näin päin, että sun nauru tarttui minuun. Joo. Noin päin se on parempi. No sitten tässä on tämä hihittää-sana. Pikkutytöt hihittää yöllä. He ovat, ehkä vanhemmat sanovat, että nyt täytyy nukkua, mutta sieltä kuuluu peiton alta. Hihihihihihihi. Et voi nukkua. Mitä sanot? Nukuaikaa. Onko nukumisaikaa? Ja. Joo. Eikö tule jotakin käskyä? Eikö se? Vai? Kuulit. Okei. Okay. Okei, okay, okei, okay, joo, ehkä se riittää. Joo. Joo. Nukkumisaika, hiljaa. Joo, okei. Okay. Hyvä, me saatiin siihen muutamia repliikkejä. Katsotaan, onko mulla täällä vielä. Mulla on täällä nyt, me voidaan ottaa vaikka yksi pieni kertomistehtävä, yksi mielipide. Sä saat valita näistä nyt yhden. Olet jo muutamia kertonut, ja vitsiä et saa ottaa, koska sä kerroit jo. Joo. Kertomistehtävä. Minun pitää kertoa, mitä mieltä minä olen. Tai mitä. Ei mielipidettä tarvi, vaan ihan kerro esimerkiksi, jos sä sanot, että mikä on sun mielestä hyvä tai huono huumorintaju, tai sitten voit kertoa jonkun vain tarinan, olet kertonut jo. Ihan yksi tai kaksi lausetta vain, ei tarvi olla mielipide. Minua naura, kuin okei, okay, hyvä, huono, huumori. Joku story. Joo, paras. Joo. Tekee mieli taas jotakin vitsi. No jos sulla on hyvä vitsi, niin kerro. Joo, minun vai saa kertoa myös huonoja vitsi. Joo, tässä oikein. Mulla on se. Nyt en muista mitä, nyt muuta kuin se mieti koko ajan se yksi tarina. Okay. Se on myös tarina, miten joo, minä täytyin Suomeen. Joo. Tutustui, tämä on vitsi. Okei. Okay. Tutustui suomalaisiin miehen Kiinassa. Hän kutsui minut baariin ja tilasi juomaa. Puolen lasin jälkeen olen jo humalassa.
Hän huutahti, tulipa sinä halvaksi. Tulipas sinä halvaksi. Niin, kuulemaan suomalaiset tykävät halvasta kiinalaisista tuotteista. Okei. Kuulemma, joo. Toi on hyvä fraasi myös, toi kuulemma. Kuulemma. Joo, kuulemma. Kuulemma. Siinä on tällaista itseironiaa myös. Joo. Tykkään halvoista kiinalaisista tuoteista. Sillä tavalla tulin Suomeen halvalla ja humalassa. Suomen halvalla ja humalassa. Joo. Näin. Ja toi ironia on kyllä, tykkäät sä mustasta huumorista? Se riippuu. Minä olenko se liian yksikertainen? Musta pitää miettiä, mitä se yleensä mulla se suomalainen kaverini. Hän oli tosi hauska. Hänellä oli huumoritaju. Mutta hänen vitsinsä, se ei saa minua nauramaan. Sitä eikä minä ole liian semmoinen yksikertainen, semmoinen, ei semmoinen syvä tai jotakin semmoinen kieltä, jos kielin ikä ei riitänyt. Sitä joo, oliko se siis sellaista kuivaa huumoria? Joo, ikä se on suomenkielinen. Se on se vaikutus siellä. Se on suomenkielinen, sitä minä en tajunnut se kulttuuri. Niin. Huumorihan on, se on kielellisesti ihan hirmu vaikea. Et sit joo, jos, joo. Mä luulen, että niin kun, suomen kielessä on paljon sellaista teknistä kielileikkiä, joka on ihan hirveän vaikea. Niin kun, ei sitä voi oikein kääntää, että se täytyy vaan jotenkin. Tilannehuumori, tilannekomiikka on helpompi, mutta se voi olla. Sulla alkaa olla jo sellainen kielitaso, että sä alat löytää niitä sellaisia piirteitä sieltä. Oliko siitä kauan aikaa? Mutta jos ajattelen Kiina, joo, kyllä, nyt juuri minä ajattelen suomen kielisiä vitsiä. Sitä minä se musta huumori, minkälainen on musta huumori, minä en muista enää, koska suomen kielisiä. Mutta jos on kiinakielisiä, minä taas niin pitkä aika en ollut Kiinassa. Joo. Täällä on se tyhjä paikka, täällä on semmoinen, mikä minä puuttuin siihen käsityksiin, musta humorista. Niin, kyllä joo. Joo, se on loppujen lopuksi, se on varmasti niin kuin, se on kielestä kiinni, se on kulttuurista kiinni, se on myöskin persoonista kiinni, että aina. Ja kyllä toisten ihmisten kanssa huumorit synkronoituvat hyvin yhteen ja toisten ihmisten kanssa ei, että se voi olla kieliasia, mutta se voi olla muutakin. Mutta se on mielenkiintoinen asia, että milloin on hyvä nauraa yhdessä. No sitten mielipide, yksi mielipide vielä. Tässä on, oletko samaa mieltä tai eri mieltä? Nauru on terveellistä, hymy samaa ei mieltä. Maksa mitään, nauru tarttuu. Ihmiset, jotka nauravat paljon, elävät pidempään. Nyt sä voit olla samaa mieltä tai eri mieltä kaikista, mutta valitse yksi, josta puhut vähän enemmän. Ainakin muutaman lauseen verran. No, hymy ei maksa mitään. Joo, okei. Se voi olla. Kerro siitä mulle vähän enemmän, että miksi sä ajattelet näin? Koska maksaa hymy sen omassa päässä. se voi tulla ihan luonnollisesti. Mutta se kyllä ei maksa. Miksi pitää maksaa? Se maksaminen tarkoittaa jotakin. Se tuli ihmisten tunteen ilmaisusta. Hyvä, joo.
Kyllä. Mm. Ja. Hymy ei maksa mitään. Onko jolle kuule voi olla? Koska se on niin vaikea, jos hänelle, jos ihmisille tapahtuu jotain kauhea. Mm. Niin. Sitten se hymy on hänelle niin arvokasta asia. Mm. Mm. Kyllä. Vaikka se ei maksa, mutta se voi enemmän kuin rahaa. Joo. Mm. Se voi olla arvokkaampaa kuin raha. Joo. Kyllä, juuri näin, että sä et kauheasti menetä, jos sä hymyilet, mutta mm. sä voit ottaa aika paljon, jos sä et ole. Et mm. anna sitä hymyä, mikä sulla voisi olla. Se on... Niinhän... Miksi pitäisi hymyillä? Niin. Minä ajattelin, että se hymy on ihana asia, mm. mutta ihminen myös on sen luonnollinen, jos hän ei vain yksinkertaisesti ei halua hymyä. Tai... Joo. Niin, se on olla ihminen vai olla hän mm. itsensä tai niin. aito ihminen. Kyllä. Ihmisen pitää olla... Se on aika kompleksinen kysymys tuo, että joo. pitääkö sun hymyillä, jos sä et sisältä hymyile. Pitääkö aivan. sun hymyillä, mutta niin. missä tilanteessa se on tarpeellinen. Et monet mm. ihmiset hymyilee, vaikka sisällä itkee ja sitten aivan. päinvastoin. Että, mutta ehkä niin, että aina kun voi, niin ei ainakaan yritä pidätellä sitä hymyä. Niin. Ja ehkä on hyvä, että me yritetään elämässä etsiä niitä tilanteita, että voidaan jakaa hymyä toisille ja ehkä joo. saada hymyjä myös. No, hymy ei maksa mitään, eikä se kannata sanoa mm. suomalaisille. Mutta yleensä mm. muissa paikassa, onko se asiassa kuitenkin ihan luonnollisesti ihmiset ihan hymyivät. Joo. Mitä sanotaan, Suomessa ei ihminen ei hymy. Joo, ja se on muuten varmaan, että kun Aasiasta muuttaa Suomeen, niin kuin suomalaiset on niin vakavan näköisiä, se on varmaan aika joo. shokki. Niin, niin. Tai toisaalta minä kysyn ihmisiltä, miksi Suomessa ei hymytä. Mm. Sitten jotkut kertovat, koska tämä säästää tai tämä luonnostaa. Se on se ihan hyvä, jos ei, miksi pitää hymyä. Säästä hymyä. Joo, koko ajan ulkona pimeä ja joo. pimeä kylmä. Mm. Miten? Mutta kesällä kato ihmiset muutuivat. Niin. Eikö niin? Se on kun aurinko. Joo. Joo. Kun aurinko alkaa paistaa, niin ihmiset alkaa hymyillä. Että ehkä tämä ilmasto vaikuttaa siihen, ehkä kotikasvatus. Niin. Mutta niin. En tiedä, onko se ehkä muuttunut vuosien aikana, että ehkä nuoret ovat globaalimpia, he ehkä hymyilevät enemmän kuin, en tiedä. Mm. Joo, se on mielenkiintoinen asia joka tapauksessa, mutta tähän lopuksi meillä on vielä 8 lääketieteellistä faktaa. Nämä on jostakin artikkelista, eli nauru on hyvä lääke mm. ja se on myös hyvä treeni vatsalihaksille. Okay. Ja se polttaa kaloreita ja sitten tosiaan keskivartalon lihakset, joita meidän kaikkien tarvitsee vahvistaa, niin jos naurat paljon, niin se vahvistuu. Sydän sykkii, mm. verenkierto menee paremmin tai veri kiertää paremmin, sydänlihas vahvistuu. Mm. Vahvistaa koko kehoa, vastustuskykyä, lisää henkisiä voimavaroja. Eli itse asiassa sinä olet lääkäri, jos sinä olet koomikko. Mm. Se myös rentouttaa. Mm. Ja oliko täällä vielä negatiivisuus? Huolet unohtuvat, auttaa masennukseen. Syventää ihmissuhteita. Kyllä se varmaan on ihan, oletko samaa mieltä, että jos jonkun ihmisen kanssa naurat paljon, niin siitä tulee läheisempi. Joo, kyllä. Kyllä se varmaan on näin. Joo. Että voi nauraa yhdessä. Mm.
Parantaako se itseluottamusta? Joo, naudu tekee rohkeammaksi. Ehkä. Joo, ja se tarttuu, niin kuin me tuolla jo todettiin. Niin tuossa on alkuperäinen lähde englanniksi, ja sitten mä olen sitä vähän selkokielistänyt tähän dokumenttiin. Mutta siinä oli meidän tämän päivän pläjäys. Tosi paljon kiitoksia sulle. Kiitos. Joo, hyvä aihe. Mukava puhua iloisista asioista välillä. Joo, mutta toivotan sulle hyvää yötä. Nyt on kello, on jo 9. Pääsetkö lepäämään? Joo, kiitos paljon. Tosi joo, kiitos. Kiitos paljon. Nauretaan taas. Yes, hyvä. Okei, okay, no niin. Hyvää yötä. Heippa. Hyvää no, yötä. Hei. Moi moi. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.